Yrittäjäilmapiiristä voi ehkä sanoa, että se pitää varmaan jossain määrin paikkansa, mitä puhutaan, että se on vähän kehno, mutta täytyy sanoa, että paljon hyviä asioita on tehty ihan viime aikoina ja tässä viime vuosien aikana, että se ilmapiiri on selvästi parantunut ja tämmöinen yhteishenki alkaa niin kuin kasvaa ja nähdään se voima ja potentiaali, mikä siinä yhdessä tekemisessä on, että kun yrittäjät pistää hynttyyt yhteen, niin siitä tulee jotakin enemmän kuin yksi yrittäjä, siitä tulee kokonainen yrittäjäkansa. Niin. Tulee mieleen siitä, kun business ja muotoilu yhdistetään, että kuulostaa hyvältä. Koska siis muotoilua ei pidä käsittää niin kuin liian yksiselitteisenä tämmöisenä niin kuin tuotemuotoiluna, vaan muotoilu on ikään kuin kaikkea. Eli siis, tai itse olen käsittänyt ja sisäistänyt muotoilun siinä mielessä, että se on mitä tahansa, mikä tekee asioista parempia. Ja näin ollen se uppoaa täysin myöskin yritysmaailmaan, koska siellä pyritään koko ajan kehittämään itseään ja omia toimintojaan. Ja muotoilu on kyllä yksi niin kuin kehitysaskel ihan selkeästi tänne yritysmaailmaan.